Niistä sullakin mä näen. Se siinä on puhtaaksi piirretty. Näyttelyä. Hyvää päivää. Teemu Kilpeläinen UK-radiosta. Mä katselen aina vasemmalla kädellä, kun on töissä. Päivättä päivää. Mitä? Teo Alkvist YouTubesta. Terve. YouTubesta. Missä päin sieltä se YouTube? Mutta huomasin, että sulla on kädessä tuommoinen Akuankka-lehti. Hyi! Niin, just oli kysymys, että mitä mieltä sinä olet Akuankan nykytasosta, mutta tuo reaktio taisi kertoa ihan tarpeeksi. Tulee kesken. Hei, minä laitan tähän pahvia, ei pahvia, mutta viinaa. Nostan mulle. Minä pankassa. Kato. Noin. Muuta pankkia lukee vielä. Täällä on yksi ihanan värinen lakalla. Kotoa. Mutta aloitetaan puhutaan. Ja sitten viimeisenä kunniamainittana Johanna Lonkan Arkena ja sunnuntaina, joka on... Ei siitä mitään, kiitos. Tähän muutti asiaa. Quand je parle des autres, je quand même si ça reste un plaisir, parce que c'est un dessin, c'est aussi c'est un métier, c'est aussi mais ça reste, pour moi ça reste des moments et justement c'est plus un travail, c'est vraiment moi. Même si c'est facile, everywhere, like a Finnish classical comics, like comics. Mielipiteisiä tyylisiä eivät ehkä ole valtavirtaa. No ei kyllä ole, ei kai sitä ole. No kyllä yksi hämmentävä asetelma. Ei tää kuvata videoa.